Todiin! No niin, nyt pitkästä aikaa päästään kuvaamaan tällaisella videokameralla ja tää on Canon Legria FS636. Päästään tällä kuvaamaan pitkästä aikaa ja katsotaan minkälaista pätkää saadaan aikaiseksi. Oikein hyvää lauantaita kaikille! Tästä ollaan jo herätty ja... Joo, mä 6:30, kello on 6:30 aikaan, kun mä herään tästä. Niin, sen takia mä heräsin jo aikaisemmin, että laitan kamerat lataukseen ja kaikki tällaista, että päästään sitten testailemaan systeemeitä. Ja sitten mä pääsen lenkille, jos ei saada tuu vettä, niin pääsee lenkille uusilla kengillä. Ootan innolla, että pääsen testaamaan uusia näitä täysvaimennettuja kenkiä, että ei tuu rakkoa ja on mukava ulkoilla. Ai, ootan innolla, että pääsen testaamaan. Joo. Innolla ootan, että pääsen testaamaan näitä ja pääsen tällaisista eroa. Mä oon tällaisia käyttänyt nyt. Kattokaa nyt. Kyllä on erilaiset kengät. Nää on ne mun aikaisemmat käytetyt kengät. Kyllä nääkin menee vielä, mutta näis kun on lättäjalka, niin nää on mennyt ihan sen takia sellaisiksi, että pitkällä matkalla tulee rakkojalkaan. Jos noilla tepastelee, niin tulee rakkojalkaan pitkällä matkalla. Mitäs muuta? Ei, mulla sen kummempaa. Tästä se lähtee tämä. Niinku tämä lauantai tästä käyntiin ja pistetään tästä lauantai pyöriin ja kohta kahvia. Kello on ton verran. Ja nyt laitetaan kahvit tulemaan ja sitten tämmöstä. Niin ja juodaan kahvit rauhassa ja tällaista, ja sitten mun pitäisi ostaa toi ulkoinen kiintolevy, mikä mulla tietokoneessa on, niin se on 120 vaan, pieni, sinne ei kannata sulloa yhtään mitään videoita, ei kuvia, ei mitään. Kaikki pitäisi saada nyt kiintolevylle, niin pitäisi saada jostain katsottua, että mistä sais yhden terän tai 20 terän kiintolevy, niin saatais kaikki materiaalit sellaiseen. Kun alkaa loppuun toi muisti alkaa loppuun, kun mun on 750 gigan muistit alkaa, kun ulkoiset kiintolevyt alkaa olemaan täynnä kohtaa, ne on kohta täynnää. Tällaista. Joo, mä rupean laittamaan kahvia itselleni ja alan katseleen tätä päivää, että mitä kuuluu lauantai-päivään. Lauantai 23.4. Ei muuta kuin riemukasta lauantaita kaikille. Ja vielä tähän loppuun. Onko krapulaa? No niin, lähdin heittämään pienen kävelyn ja ajattelin, että on lämmintä. Aurinko paistaa 4-5 astetta, olisi lämmintä. Ja nyt sitten kun tulin ulos, niin tämä saatanan tuuli tekee niin saatanan kylmäksi, että se vähän nyt laskee tää ulkoilulenkkiä vähän päin persettä ulkona. Tai on ihan perseessä tää tuuli tekee kylmäksi ja sen huomaa, kun on pipo päässä, mutta silti tulee korville kylmää. Tämmöstä. Kyllä tästä päivästä on tulossa niin pitkä päivä, että oksat pois. Pitää ottaa niin perkuleisesti tonne sinne sitä... Mä en nyt ole edes hanskoja, kun mä ajattelin, että ei täällä kylmä ole. Mutta kyllä täällä olisi nahkahanskat ollut ihan asiallista ottaa hanskat käteen. Tässä on tulossa pitkä päivä. Pitää ottaa pirustista Walking Dead-jaksoa, kun se jatkuu tossa ja... Ei tässä sen kummempaa. Meikäläisen aamu on tässä, eikä tullut aamuvideo, kun ei ole mitään kuvattavaa eikä mitään sanottavaa. Niin sen takia aamuvideo ei tullut, niin nyt tulee tämmöstä pientä kävelyä täällä. Ja
Jos sitten tuulee, niin sitten tuulee videolle, eikä voi mitään, mä jatkan matkaa. No niin, mä lähdin haukkaa raitista ilmaa, kun ei ollut mitään muutakaan tälle päivälle. Ollut niin tylsä päivä, että 0-5 tai 1-5. Ainakin mä laitoin Facebookiin pitkästyttävää päivä 2-5. Aurinko paistaa mukavasti, mutta vähän on tullut. Aika kylmältä tuntuu toi tuuli. Mutta tässä ei tunnu, kun ei tuule. Niin nyt on lämmintä. Mukavasti täällä tulin tästä polkua pitkin tänne. Kattelee vaan, että mihin tää polku johtaa tässä. Ja valokuvia mä oon jo ottanut jonkun verran tuota valokuvia tossa. Ja tämmöstä. Ei mulla sen ihmeempää aamuvideokaan ei tullu. Kun ei ollut mitään sanottavaa aamulla, enkä mä viittinyt kuvata mitään kahvinkeittoa. Ja sitten kun vedetään noi vitamiinit, vitamiinit naamariin, niin ei viitti kuvata niitä, kun niitä on liikaa kuvattu. Niin tässä nyt sitten on meikäläisen aamua sitten. Näin. Tämmöstä. Siinä on maakaasu. Joo, tämmöstä meikäläiselle kuuluu pitkästyttävä päivä tulossa, että Walking Dead tulee vasta 10 aikaan. Eikä tässä mitään muuta ole. Kotona pitäisi vähän imuroida. Pölyjä mä otin jo pölyhuiskalla vähän pois. Ja tämmöstä. Ja tällaista. Ei mulla meikäläiselle kuulu sen ihmeempää, että oottelen, että olisi jo ilta, niin tulisi, että olisi ilta ja olisi mennään tunti aikaa Walking Deadin, tai olisi jo ilta sillä, että tulisi Walking Dead, niin voisi sitä alkaa katteleen tässä, kun itse on noussut jo 6 ylös. Niin on tulee pitkä päivä, kun ei ole mitään, ei mitään ihmeempää tapahdu meikäläisellä, niin tässä sitten sen ihmeempää, että täällä sitä nyt kävellään vähän ulkoilla, että saadaan vähän raitista ilmaa, ettei ihan juoda kahvia ja pyöritellä peukaloita himassa. Ja istuta perse penkissä, kun tulee pukamia perseeseen, jos liikaa istuu tietokoneella. Se ei tee hyvää istua liikaa, kun mä oon istunut jo koko sunnuntain. Istunut melkein tietokoneella ja kuunnellut musiikkia. Nyt saa riittää senkin kuuntelu hetkeksi aikaa. Ja tällaista. Ei meikäläiselle sen ihmeempää kuulu. Tämmöstä nyt ihan tavallista, ei mitään sen ihmeempää. Ja tällaista. Saisi olla jo ilta, niin kuin maanantai-ilta saisi olla, että tulisi Walking Dead. Ja sitten pääsis odottelemaan sitä tiistaita. Pääsis odottaa, että pääsis viemään tavaroita tiistaina pois. Ja sitä mä ootan innolla ja sitten Walking Dead ensin. Ja sitten sitä tiistai-päivää oottelen innolla. Ja tämmöstä, ei siinä meikäläiselle sen ihmeempää kuulu, että tästä vaan lähdetään nyt kotioon ja käydään postissa ja aletaan miettiin, että mitä sitä touhuis näin tälle päivälle, kun kellohan ei vielä ruksuta oikein mitään. 20:11 vasta tulee kello, niin ei sen ihmeempää, että tässä oli meikäläisen ulkoilut tälle päivälle ja tällaista, niin ei tässä sen kummempaa mitään sen ihmeempää kuulu. Että ei muuta kuin oikein hyvää päivänjatkoa kaikille ja jaksakaa tää maanantai ja viikkoa, niin tämmöstä. Niin ei tässä mullakaan sen ihmeempää, että keskiviikosta perjantaihin on tekemistä sitten taas sitten, mutta nämä 2 päivää on nyt tällaiset vähän, tai ainakin tää maanantai on sellainen vähän semmonen turha päivä ja tällaista. Ja tämmöstä, niin ei tässä muuta kuin oikein mukavaa hikistä tai pitkää maanantaipäivää kaikille. Ja tästä se jatkuu meikäläisen osalta. Katsotaan, miten tää maanantai tuo tullessa. Onko mitään mullistavaa videoiden suhteen. Ja tällaista. Joo, niin tämmöstä meikäläiselle sitten kuuluu nyt näihin maanantaina. Että tulossa turha päivä. Maanantai on turha. Tää on ihan turha päivä tää maanantai, kun ei oo mitään sen ihmeempää.
tämmöstä. Ei voi mitään. Sellaista se on. Eilen pelasin tossa illalla vielä taas Killzone Shadow Fall. Sitä pelasin eteenpäin. Pääsin aika pitkälle, josta tänäänkin menisi jatkaa vähän pelaamista. Ja tällaista, kun on aikaa. Ja sit niin. Ainoa, mitä mä voisin tälle päivälle tehdä, niin mä voisin nyt alkaa alkaa katsomaan sitä VHS-nauhan tallentamista DVD:lle, niin sitä voisin tossa nyt tehdä. Niin siinä on jotain tekemistä meikäläisille, kun se pitää aina katsoa se ohjelma, kun se nauhoitetaan. Ja sitten pitäisi saada vielä nimettyä se, että mikä ohjelma se on. Ja katsoo sitten, että miten mä onnistun sen nauhoituksen kanssa, niin sitä pitäisi nyt käydä, rupeaa vähän opettelemaan tossa. Ja testata sitä yhdellä DVD:llä, kun niitä on nyt 4 kappaletta ostettu, että yhdellä DVD:llä sitten harjoittelisi sitä. Niin siinähän on meikäläisille, olisi tekemistä niin pirusti, kun sitä harjoittelisi ja opettelisi taas käyttämään, kun en oo pitkään aikaan kopioinut mitään VHS:ltä en oo mitään kopioinut DVD:lle, niin sitä pitäisi opetella. Ja sitten miten ne nimetään ne, aina ne ohjelmat, mitä on kopioitu, niin sitten niiden ohjelmien nimeminen, että miten se nimetään, niin niitten ja tällaisten muiden tämmönen. Siinä olisi meikäläisille jotain touhuumista sitten, jos tekisi ja testailisi ja kattelisi vaikka Turtles-elokuvan tai jonkun tämmöisen ja koittaisi kopioida sen vaikka tolle DVD:lle ja katsoo, onnistutaanko siinä vai miten se homma nyt menikään. Kun siitä on niin pirun pitkä, mä en muista koska mä olisin viimeksi kunnolla mitään kopioidun mitään, niin en muista herran hetkiä, että olisin mitään kopioidun, niin ei mulla sen kummempaa, niin tällä siinä olisi melkeiselle hyvää tekemistä. Ei ainakaan menisi mukavasti aikaa, kun samalla kun katsoo sen elokuvan, niin se nauhoittaa tai kopioi sen samalla DVD:lle ja sit siinä pitää ne äänet katsoa, että ne äänet tulee kunnolla, eikä mistään ääniä ei voi laittaa äänettömälle, eikä mitään muutakaan, niin siinä olisi melkein sinne pieni jopi sitten tälle päivälle, mutta katsotaan nyt saadaanko aikaiseksi vai mitä tässä touhutaan, mutta ei muuta kuin tämmöstä tähän maanantain päivään, että ei muuta kuin näihin kuviin, näihin tunnelmiin, koittakaa pärjäillä.